Suomenruotsalaisena jostain syystä aina ajattelee, ja mä tiedän, ehkä se on, kun ruotsi on äidinkieli, niin jotenkin ajattelee sillä, että mä voin mennä Pohjoismaihin, ja mä voin puhua ruotsia, ja mä ymmärrän, mitä ne puhuu, ja ne ymmärtää, mitä minä sanon, ja sitten mä olin Tanskassa, ja huomasin, että paskat. Koska se on niinku ihan mahdottoman niinku vaikea kieli ymmärtää. Se on niinku... Oikein, se on niinku koska jopainen numerosarjasysteemi siellä on niinku ihan erilainen kuin Ruotsissa. Siis 90 Tanskassa on 4:30. Ja se tarkoittaa 4:30. Joten 90 on 2:30, 50 on 2:30. Ja sehän on tietysti loogista. Jos juo maitoa nenän kautta. Sitten mä tapasin siis yhden tanskalaisen stand-up-koomikon ja mä oon jotenkin silleen, että mä en puhu englantia. Mä nyt puhutaan, mä ymmärrän ja hän ymmärtää. Sitten mä kysyn häneltä hänen puhelinnumeroa, koska mä ajattelin, että mä joskus on siellä tullut sinne uudestaan, jos haluaisiko soittaa hänelle. Se oli, mit telefonnummer? Ja. Det er 90, 50, 55, 52. Joo, mä soitan. Kun mä tulin sinne Köpikseen vielä, niin se oli jotenkin niin mahtavaa, koska mulla oli sellainen hotelli kuin Hotel Savoy. Ja mulla oli aavistustakaan, missä se oli, joten mä kysyin sitten yhdeltä tanskalaiselta Hotel Savoy. Ja, Hotel Savoy. Du går over den der. Du går der, du ser en lille kisse, men du går ikke dit. Du farer ned for det. Du ser du knækker nu, du går ikke dit. Du fuser ned for det. Du ser en lille knækker, men du går ikke dit. Du fanden, du ser du lille gammal, og der kan fint give mig, men du går ikke dit. Du farer du ned, for du ser stod der for alle helvede, du ser en lille gammal, men du går ikke dit. Se du ned for den der, og det stod det, Hotel Savoy. Do you speak English? I am speaking English. You go over into det der. Du ser du en kisse der, men du går ikke dit. Du går ned, fanden der til det var, men du går ikke dit. Den ser du ikke der, og du siger Hotel Savoy. Sprechen Sie Deutsch? I am sprechen Deutsch. Du går over lige med dig. Du ser ikke, men du går ikke dit. Du går ned for det, men du går ikke dit. Du går ind for Hotel Savoy. Parlez-vous français? I am parlez-vous français. Du går over lige med. Du er færdig, og du siger lille klipper der, du går ikke dit. Du går der, du går ikke dit. Det ser du der, og det findes en lille gammel der, du fanger gå, men det var der, du går der, du ser for det. Og du kan ære det. Du forstår, du kan ære det. Du kan ikke finde, men det findes en lille gammel. Ja, så kan det være. Jeg kan ikke have. Nu er det okay. Han har en lille svær. Han kommer på det. Han kommer det. Og det er han kan døde det. Men du skal gå ind. Gå ikke dit. Og det findes en lille der, du kan gå der. Men du går ikke det. Du går ikke til den. For det kan aldrig. Og du kan ingen finde fra. Og du kan aldrig gå bakom. Og det findes en lille der. Du kan gå der. Og du får aldrig gå dit. For det findes det. Og du kommer han derfor. Og han kommer det. Han er det. Du går ikke dit. Ikke dit. Men om du går fra, du kan se, og du ser du Hotel Savoy. Hotel Savoy.